Tässä asunnossa naapurin puolelta normaalit asumisäänet, kuten puhe tai TV:n katselu, kulkeutuvat selkeästi läpi. Ongelman voi ratkaista niin, että olemassa olevan seinän eteen rakennetaan kokonaan uusi seinä. Seinärakennevaihtoehtoja on useita, ja tähän tilaan järkevin vaihtoehto oli käyttää teräsrankoja, villaa ja erikoiskipsilevyjä. Uusi ääntä eristävä seinärakenne irroitetaan vähintään sentin verran olemassa olevasta seinästä. Laserin tai vatupassin ja kynän avulla merkataan suorat linjat. Teräsrankoja käytettäessä niiden alle kiinnitetään järjestelmään kuuluva kumitiiviste, joka liimaantuu alustaan tiukasti tiivisteessä olevan liiman ansiosta. Tiivisteet painetaan merkkiviivoja pitkin suoraan linjaan. Teräsrankajärjestelmässä kattoon ja lattiaan tarkoitetut sileäreunaiset kourut kiinnitetään mekaanisesti paikoilleen. Tässä kohteessa katto- ja lattiamateriaali on betonia, joten kiinnitys tehdään proppaamalla 40 sentin välein. Tämän jälkeen näiden väliin asennetaan pystyrangat K600 jaolla. Pystyrankojen reunoissa on tukipokkaukset. Ne on myös varustettu esileikatuilla läpillä, joiden ansiosta johtojen vaakavedot saa kätevästi tehtyä. Teräsrangat saa leikattua haluttuun mittaan näppärästi peltisaksilla. Normaalisti teräsrankarunkoinen seinä levytetään molemmin puolin, joka jäykistää rakenteen, mutta tällaista seinää tehdessä levytys tulee vain huoneen puolelle, joten jos runko jää heiluvaksi, voi lisänä käyttää seinän ja rangan väliin tulevia jousikiinnikkeitä, jotka värähtelevät äänen vaikutuksesta, eivätkä näin ollen siirrä ääntä runkoa pitkin huonetilaan. Pystyrangat kiinnitetään vielä peltiruuveilla, jotta ne pysyvät villan asennuksen aikana paikoillaan. Pystyrankojen väleihin asennetaan pehmeä vuorivilla kauttaaltaan. Villoituksessa tärkeää on se, että villa asentuu tiiviisti pystyrankojen väliin ja rakoja ei jää. Tämän seinän levytykseen käytettiin Knauf Silent Board kipsilevyä, joka on huomattavasti tiiviimpää ja painavampaa kuin normikipsilevy. Ääntä eristävissä seinissä perussääntönä on se, että mitä massiivisempi seinä on, sitä paremmin se ääntä pysäyttää. Levytyksen voi tehdä myös normikipsilevyillä tuplalevytyksenä, mutta tässä kohteessa Silent Board-levyn ansiosta levytyskerroksia ei tähän seinään tarvinnut tehdä kuin yksi. Tässä rakennevaihtoehdossa levyt asennetaan poikkeuksellisesti vaakaan. Levytystä ei koskaan lähdetä suoraan lattian päältä, vaan alimmaisen levyn alle jätetään vähintään 5 millin rako. Levyt kiinnitetään peltirankoihin harvakierteisillä kipsilevyruuveilla. Silent Board-levyn työstäminen tehdään ihan samalla tavalla kuin normikipsilevyjenkin. Mattoveitsellä vedetään viilto kartongin pintaan suoraa linjaa, esimerkiksi vatupassia apuna käyttäen. Levy taitetaan ja takapuolelta leikataan vielä veitsellä. Leikatut reunat viimeistellään kipsihöylällä ja raspilla. Varsinkin levyjen jatkoskohdissa reunat höylätään ja raspataan samanmuotoisiksi kuin Silent Board-levyjen pitkillä sivuilla kulkeva pyöreä muoto. Silent Board-levyjen saumat kitataan Uniflot-kipsitasoitteella. Mitattuun vesimäärään ripotellaan kipsijauhetta ja annetaan sen imeä hetki vettä itseensä. Sekoitus tehdään rauhallisesti kauhalla tai koneellisesti hitailla kierroksilla. Kipsituotteilla tehdessä perusnyrkkisääntönä on, että mitä kovemmin laastia vispaa, sitä nopeammin se kovettuu ja massan työaika lyhenee oleellisesti. Uniflot-tasoitemassa levitetään saumoihin pakkelilastan avulla. Ideana on, että reunat vedetään niin sanotusti nolliin. Ja tämän levyn saumoissa ei poikkeuksellisesti käytetä paperista saumanauhaa, vaan saumaus tehdään ilman nauhoja. Saumojen kuivuttua seinä ylihiotaan kevyesti.
Tarkoituksena on, että kaikki purseet ja ruuvien kantojen reunoille jääneet mahdolliset kipsilevykartongin liepeet saadaan pois. Pölyt poistetaan imuroimalla tai harjaamalla. Levytys tiivistetään kauttaaltaan ympäröiviin rakenteisiin elastisella massalla. Seinää ylitasoitetaan vielä kauttaaltaan. Tällä varmistutaan siitä, että levysaumat eivät paista missään valossa läpi ja lopputulos on mahdollisimman yhtenäinen. Tasoitteen kuivuttua liipanskarvit pyyhkäistään pakkelilastalla pois ja seinä ylihiotaan kevyesti. Pölyjen poiston jälkeen on vuorossa maalaushommat. Pohjamaalauksen päälle voi tehdä vielä paikkakittauksia, jos on sellaiseen tarvetta. Pohjamaali ja pari pintamaalauskerrosta viimeistelee uuden seinän ilmeen. Kokonaispaksuudeksi tälle seinärakenteelle jää alle 8 senttiä ilmarakoineen, mikäli takana oleva seinä on suora eikä sen takia tarvitse kasvattaa seinien väliin jäävää ilmatilaa. Aikaisemmin naapurista kantautunut puheen sorina ja muutkin äänet ovat tämän rakenteen ansiosta poistuneet kokonaan.